Luontohan mulle merkitsee aika paljon. Se merkitsee, no se ainakin antaa mulle kuvaa heti niin kuin puhtaudesta ja sellaista terveestä, hyvästä ympäristöstä, missä niin pitäisikin niin kuin ihmisten elää ehkä enemmänkin. Vehkan arjessa Green Care näkyy toimintakalenterissa. Meillä on liikuntaa, musiikkia ja muita asioita, mutta siellä on myös luontoryhmät säännöllisesti. Pidetään luontoryhmiä, joissa asiakkaiden kanssa käydään luonnossa, havainnoidaan luontoa moniaistisesti ja tuodaan sitä luontoa myös tänne sisätiloihin erilaisten materiaaleja ja käytetään virtuaalisia metsäkävelyjä ja katsellaan luontokuvia ja niistä syntyy kivoja keskusteluja. Mutta muun muassa niin, että käytetään tätä meidän lähiympäristöä ja luontoa hyväksi ihan meidän kotipihasta lähtien, niin mahdollistetaan heille sitä ulkoilua. Kaikki eivät omin avuin esimerkiksi ulos edes pääse. Asiakkaita osallistetaan joka päivä meidän Green Care-toimintaan ja pyritään tuomaan Green Care-periaatteet tähän osaksi tätä arkea. Päivittäin asukkaat osallistuu pahvien kierrätykseen ja biojätteiden kierrätykseen ja sitten siellä meidän luontokerhossa niin on erilaisia teemoja. Tavallaan menee semmoisiin arkikeskusteluihin, että annetaan mahdollisuus myös heidän pohtia ja ottaa esille asioita, jotka liittyy luontoon tai vastuullisuuteen. Käydään semmoisia yksilökeskusteluja myös. Meillä saattaa olla ruokailuhetkessä vaikka linnunlaulua taustalla tai syödään ulkona kesällä ja keskustellaan näistä asioista ihan arjen tilanteissa. Laukaan suunnalla niin mä käyn semmoisella yhdellä hevostalla niin kuin ratsastamassa. Mä käyn hevosella ratsastamassa siellä. Se on rauhoittavaa. Se saa mut rauhalliseksi ja semmoista tuntemaan oloni turvalliseksikin. Me ollaan nyt 2 vuonna käyty keräämässä sieniä tästä lähiympäristöstä ja oli jotenkin upeaa huomata, että kun viime vuonna etsittiin niitä kanttarellia, niin asukas pyysi toista ohjaajaa lähtemään kanssaan niitä sieniä keräämään ja oli löytynyt upean kanttarellin. Semmoista jatkuvuutta rupeaa jo löytymään siinä, että kun sä oot mahdollistanut ja antanut niitä mahdollisuuksia, niin ihana huomata, että se siirtyy asukkaille itselleen ja he pyytävät itse, että voidaanko mennä keräämään marjoja tai voidaanko mennä keräämään sieniä. Kyllä mä ensiksi olen miettinyt sitä, että voisi ensin ruveta puutarhaa hoitamaan tai jotakin tämmöistä. Tai tykkään olla erilaisten kasvien kanssa myöskin vielä vuorovaikutuksessa. Tykkään tutkia niitä ja katsoa niitä ja miten ne voi. Ja on tämmöinen hyvin luonnonläheinen ihminen kumminkin. Toivotaan, että työntekijöille saadaan myös lisää koulutusta. Hannan kanssa ollaan tätä Green Care-koulutusta jo saatukin ja pidetty sitten myös työntekijöille näitä luonnon hyvinvointihetkiä. Toivottavasti luonto on mukana Vehkan tulevaisuudessa aina ja juurtuu tänne paremmin, että näen kyllä tosi hyvän potentiaalin ja jotenkin me on lähdetty oikeaan suuntaan tämän talon kanssa. Ja mä uskon, että se asuu näissä meidän asukkaissa ja henkilökunnissa, koska meillä on myös suunnitelma, mitä me vuosittain toteutetaan näiden asioiden eteen. Ihan hyvältä kuulostaa, että Vehka on mukana tässä ohjelmassa. Ja mitä mä tuossa sanoinkin, että olisi puhtaampi ja parempi ympäristö ihmisille muun muassa, koska ihmiset on kumminkin lähtöisin luonnosta, niin miksi meidän tarvitsisi mennä kauas siitä.